Ja tuli vaan mieleen, että sä olit ensiesityksessä siinä Ensilumi-leffan Joo, ensiesityksessä. ennakkonäytös oli siinä joskus kuukausi, pari kuukautta sitten, ja mulla oli kunnia niin kuin valla siinä. Mä sain kutsun sinne, niin herätti tunteita. Joo, kerro ihmeessä vähän millaisia fiiliksiä. Mä kävin itse katsomassa sen tosiaan ensin näytöksessä, mutta pitäisi supportaa tai silleen tukea noita suomalaisia tai kotimaisia, tiedätkö, leffoja ja Se tällaisia. oli sinänsä tosi hyvä leffa, että se herätti niin kuin monellekin kantasuomalaisille tunteita. Ja mulle tuli omat kokemukset siitä mieleen, siitä leffasta. Että mä muistan, kun siinä leffassahan on se perhe, jossa on isä, äiti ja kaksi lasta. Ja se poika, joka osasi suomea, niin aina kun tuli joku kirje kotiin, oli se negatiivinen päätös tai lääkäriaika, niin se oli ensimmäinen, joka sai tietää siitä uutisesta, niin mulla oli sama rooli meillä kotona. Et mä olin se, joka luki kaikki asiat ja kirjat ja postit ensimmäisenä. Ja mä näin, että miten vaikeeta sillä pojalla oli, koska siinä iässä hänen olisi pitänyt olla leikkipuistossa leikkimässä muiden kavereiden kanssa sen sijaan, että lukee jotain kirjeitä, jossa puhutaan negatiivisesta päätöksestä ja pakkopalautuksista niin kuin kotimaahan, jossa ei ole turvallista. Et sinänsä niin kuin tuli omat kokemukset mieleen siitä. Niille, jotka ei ole katsonut tuota elokuvaa, niin kyseessä olisi. Mitä sä kuvaisit, että mikä toi elokuva on, jos joku sun kavereista ei ole nähnyt sitä leffaa? Se leffa ei ehkä kerro kaikkea vielä. Niin, siinä on tosi paljon sellaisia asioita, mitkä on niinku jätetty sille. Joo, jätetty. Ja jos kaikki asiat tuotaisiin esille, niin Se olisi paljon pidempi elokuva. pidempi ja rankempi. Et niin kuin, mä itse olen ollut töissä vastaanottokeskuksessa. Mä olen nähnyt niitä leffahetkiä niin kuin omassa elämässä. Ihan Kuulu ensin. live-tapahtumia olen nähnyt, niin mä suosittelen lämpimästi niille, jotka ei tiedä tuosta prosessista, turvapaikkaprosessista. Ja myös niille, sanotaan näin, että ne, jotka ei siedä maahanmuuttoa, niin suosittelen myös niille. Että se herättää ajatuksia, se herättää tunteita, ja mehän eletään ajatusten ja tunteiden kautta.